jonkunlaisen korvauksen. Onko selvä? Mikä vitu korvauksen? No jonkunnäköisen kulun korvauksen on tässä nyt ollut kaiken näköisiä menoja. Ruuat, bensat, kaikki! Kuvasti et on käskenyt syödä mussuttaa koko matkan. Ja hei, tuo sun tankkis. Se olisi voinut jättää muutaman sata korvapuustia väliin. Jumalauta, kuule apina. Tän sä vielä maksat! Kuka helvetti sä on kellulle olevas? Mä haastan sut oikeuteen! Vitu Mikki. Sulla on tasan 30 sekuntia aikaa häipyä, tai mä väännän sun pääs sun perseeseen. No niin, hop hop. Hei, katso tää Mortti ja Vertti mukaas. Tää jää tähän. Mä ilmoitan tästä kuningaskuluttajaa tai vaikka Hannu Karpolle. Hei, ilmoita vaikka satana Hannu Hanhelle. Ei paljon painaa.